VTT:n kehittämät ultraohuet epäorgaaniset pinnoitteet tuovat merkittäviä säästöjä pakkausteollisuudelle. Vaikka nämä pinnoitteet ovat paksuudeltaan vain murto-osa hiuksen paksuudesta, saavutetaan ominaisuuksia, joihin nykyään käytetään muun muassa ympäristölle haitallisia ja kierrätystä hankaloittavia materiaaleja, kuten alumiinikalkkia. Pakkausmateriaali tuotetaan atomikerroskasvatus eli ALD-tekniikalla, ja tällöin lopputuloksena on täysin kierrätettävä pakkaus. Tämän uudenlaisen pakkausmateriaalin edut on aika helppo mieltää. Ajatellaan vaikka, että meillä on 10 miljoonaa kappaletta tuotetta, joka pitää suojata hapelta ja kosteudelta. Kumpi kuulostaa järkevämmältä? Ympäristölle haitallinen alumiini vai 1000 kertaa kevyempi ympäristölle haitaton materiaali? Kun tutkimme vaihtoehtoja alumiinikalvolle kartonkit- tai muovipakkauksissa, niin valmistamme ennen ALD-käsittelyä pohjamateriaalin tässä takana näkyvällä Coatema-pintakäsittelylinjalla. Linjasto on ainutlaatuinen tässä mittakaavassa. Kaikki toimilaitteet voidaan siinä järjestää halutunlaiseksi. Linja tarjoaa mahdollisuuden testata uusia pintakäsittelymenetelmiä pienelle määrälle kuitu- ja muovimateriaalia vähäisillä pinnoitemäärillä. Päällystys voidaan toteuttaa monella tapaa. Myös haitallisia ja haihtuvia aineita sisältävien päällysteiden testaus onnistuu turvallisesti. Varsinainen ALD-käsittely tapahtuu reaktorissa, joka pinnoittaa monenlaiset materiaalit halutulla tavalla. Pakkausmateriaalin kannalta tärkeää on, että pinnoite tukkii huokoisen materiaalin reiät ja näin estää kaasujen kulkeutumisen materiaalin läpi. Näillä fasiliteeteillä pystymme luomaan viimeisimmän huipputeknologian pakkausmateriaalien optimointi- ja uudistusprojekteihin. Sovelluskohteita näin ohuille, kevyille ja ekologisille materiaaleille, joilla on kaikki pakkausten vaatimat ominaisuudet, löytyy useita. Elintarviketeollisuudessa esimerkiksi kahvi- ja maustepakkaukset ja lääketeollisuudessa tablettien blisteripakkaukset. Muitakin mahdollisia käyttökohteita löytyy paljon. Esimerkiksi antimikrobiaaliset, vettä hylkivät, ohuet paperit ja tarttumattomat pinnat. VTT ei näitä materiaaleja tule isossa mittakaavassa koskaan valmistamaan. Me luomme sen sijaan yhdessä asiakkaidemme kanssa pakkausten kehittämisen tuotantokonseptin. Tällaisia projekteja on jo käynnissä. Voimme aloittaa uusia kehitysprojekteja asiakkaidemme kanssa vaikka jo huomenna. Hei, minä olen Terhi Hirvikorpi ja työskentelen VTT:llä kehittämässä ALD- ja muiden ohutpinnoitetekniikoiden avulla tulevaisuuden pakkausteknologiaa.